Terve kävit. Mitä kuuluu? Tänään haluan tekstiä. Teksti nimeltä kenen voin ottaa yhteyttä. Kannattaa aina olla yhteydessä kouluun, jos on jotain kysyttävää. Nuoren koulunkäyntiin liittyen ensisijaisesti voi olla yhteydessä oppilaan luokan valvojaan. Hän on henkilö, joka seuraa muun muassa oppilaan poissaoloja. Aina opettajaan voi olla yhteydessä silloin, jos on jotain kysyttävää tietystä oppiaineesta. Jos ilmenee jotain kysyttävää nuoren koulunkäynnistä tai jatko-opinta-asioista, silloin kannattaa olla yhteydessä koulun opinto-ohjaajaan. Jos nuorella on oppimisvaikeuksia ja haluaa jutella niistä, silloin voi olla yhteydessä koulun yhdistysopettajaan. Koulussa on yleensä aina koulukuraattori ja hänen voi olla yhteydessä silloin, jos koulunkäynnissä, vapaa-ajalla tai kaverisuhteissa on huolia tai kysymyksiä. Terveydenhoitajaan voi olla yhteydessä silloin, jos nuoren terveydestä on kysyttävää. Kiitos, kaverit. Nähdään sitten.